Tällä videolla päätimme lähteä papuksi tuonne Kanavapuiston matkaparkkiin Vääksyyn, joka on melkein tuore tapaus. Siellä oli aikaisemmin 2 paikkaa, nyt 20 sähköistettyjä paikkoja. Alueelta löytyy suihkut, wc:t ynnä muut fasiliteetit. Ei muuta kuin mukaan ja matkaan. Nythän me ollaan sitten Vuokon kanssa täällä Vääksyssä ja päätettiinkin mennä tuonne Vääksyn matkaparkkiin. Joo. Aivan. Katellaan täällä tää vappu. Kevään tuloa. Joo, ja tämähän on meille hyvin, hyvin tuttu paikka, että se me oltiin veneilijöitäkin vielä 4-5 vuotta, niin tuo kanavakin kerkesi tulee tutuksi, kun mä ajattelin siitä. Totta. Niin tuolla näkyy jo Päijänne talo edessäpäin, niin siellä on se matkaparkki sitten sen takana. Tämähän on oikein kesä. Tässä ei mene kuin hetki nimenomaan. Kesäpitäjä. Tämähän on laajentunut ihan kivan kokoiseksi. Iso, hieno 20 auton paikka. Olisiko se siinä jossain se 15? Se oli... 15 on jo tossa. Me täytyy vissiin... No nyt päätetään sitten kumpien päin jätetään. Tossahan se tästä tuli. Me nähdään, kato tuonne vesistöön. Joo. Siihen johonkin. Riittänee. Vääksyn joki. Ja nämä näkymät. Upea keväinen päivä. Siinä oli Lapun eilen noita nokikanoja. Vuokko siellä katselee. Miltä näyttää? Ankeriaitten kutupaikka, ne tulee sieltä Sarkassuomen mereltä saakka tänne näin. Tässä ne kutee. Ja se lukee siinä lapussa. Vuokko siellä on kävelemässä tuosta Vääksyn huokausten sillan yli. Nyt te menee tuonne toiselle puolelle, niin siellä on sitten kanava. Siinä on muutama vene vielä talviteloilla. Pitääpä todeta, että tässä lahtelaisena karavanarina pitää olla oikein ylpeä, että meidän läheltä löytyy tällaisia kunnollisia paikkoja. Sieltähän tuo sitten laskee Vesijärvestä tämä Vääksyn joki. Päätyy Päijänteeseen. Kanava on sitten siinä ja se aukeaa ensi perjantaina, elikkä... Nyt ensi perjantaina? Joo. Siinä on sitten kesällä tosi vilkasta veneliikennettä. Joo, me lähdetään tästä nyt kanavan rantaa myöten kävelemään ensin kanavan toiselle puolelle ja siitä sitten mennään tonne Pulkille. Mä oon luvannut Vuokon vielä sinne syömään ja onhan mun puheeni pidettä. Tosiaankin, niin sulkuportti on vielä kiinni, mutta tuollainen matka on sitten tästä Päijänteelle. Tämä kahvila oli ainakin nyt papun aikana auki ja todennäköisesti tästä eteenpäinkin. Täällä kuulkaa näkee tuttu ja tuli tällainen vanitapaaminen. Siinä on Mularin Milla ja Vuokko, niin hän on meidän kanavan seuraaja ja muutenkin tuttu. Väärältä puolelta sukulainenkin. Niin, väärältä puolelta sukulainenkin. Niin, voi niinkin sanoa. Että kiva, täällä on tuttuja nähdä. Ei niin. Muuta kuin hyvää vappua kaikille ja tästä mennään. Täältä näyttää sitten sillalta tämä sulutus. Se alkaa tosiaankin ensi perjantaina siinä sitten toimimaan. Kahvilan suuntaan käännän tuossa kameran, niin se on tuossa. Jos on meillä lahtelaisilla siellä se Sipeliustalo ja satama, niin semmonen näyteikkuna ja olohuone, niin
ihan samaa voi sanoa sitten tästä Vääksyn kanavan seudusta täällä. Tästä on satamaa 500 metriä sinne. Myö kävellään tässä pikkuhiljaa. Puokko meinas alkaa ryyppää. Mun on pakko ottaa, mulla on suu ihan kuiva. Joo. Jäin ton millan kanssa suustani kiinni. Kaunista, kaunista täällä. Erittäin kaunista. Onhan mukava katsella, kun näkee tuollaista huippuammattitaitoa. Siinä on tuollainen perinteinen pläkkipeltikatto. Se on kyllä tehty todella, todella hyvin. Siitä ei pääse mihinkään. Siellä ylhäällähän on sitten, onko lokit tehnyt pesän tuonne pihipun päälle, kenties. Sulutus on tuossa. Ja tästä kun katsotaan pikkasen oikealle, niin matkaparkki on tuolla takana. Siellä näkyy niitä autoja. Meidänkin auto on siellä. Tuossapa tuo Vuokausten silta sitten kanssa näkyy. Ja siellä sen takana sitten on lasten leikkikenttä ja siinä vieressä sitten tämä matkaparkki. Kyllä tässä ihan selviä kesän merkkejä sit alkaa ole. Motoristit saapuu satamiin. Onhan siinä sitten todella upea Mustangikin. Hienon värinen minun mielestä. Siinä alkaa sitten sataman terässä edelläkin ole porukka ja veneitä on ilmestynyt laituriin. Nythän me ollaan sitten täällä majakalla. No juu, tänne tultiin sitten majakalle syömään. Huokolle tulee pizza ja tässä on minun ateria, pehmisjäätelö tällä kertaa. Sähän rakastat pehmistä. No rakastan. Ei tällä kertaa saanut keittoa täältä. Sanovat, että kesällä saattaa sitten löytyä. Ei tässä mitään. Tässä on mukava istua ja olla. Ja tää on aivan täynnä ihmisiä. Paljon on porukkaa. Ja tää on aina kesäisin täynnä. Tuolla on yläkerta sitten, missä on ihan viihtyisää. Joo, ja täällä on ollut vappubrunssi. Mä voin käydä sen yläkerran vielä kuvaamassa erikseen, koska ne, ketkä etät paikkaa tiedä ja joskus sitten tänne tulee, niin siellä on useasti noutopöytä. Ja niin siellä on ihan huippunäköalat tuonne Päijänteelle ja kanavalle. Mutta tää oli tässä nyt. Siinäpä se on Vuokon talon pizza. Ja tää on hyvä, mä tiedän sen. Mä oon aikaisemmin. Lähtee menemään sitten siitä hyvällä ruokahalulla. Ja täällä on sitten kesäaikana niin päivittäin tällainen noutopöytä. Ja järvi näkymillä. Täällä on ihan kiva ja ihana hyvä. Aika monesta ikkunasta siellä sitten näkee tuonne Päijänteelle, kun tähän tulee ylös syömään. Meitin pöytähän oli sitten kanssa mukavilla näkymillä. Kyllä se väki viihtyy täällä tällaisella kelillä. Ja tuossa auringossa on aika lämminkin nyt. Kyllä se satama sitten jossain vaiheessa on ihan täynnäkin näitä veneitä. Kiireisimmät ne on tuonut jo tuohon. Tämä komistus tässä on Lymoth Crown Fury. Vuosimallista en tiedä mitään, enkä ala arpomaan moottorin tilavuuksia mitään sieltä, mutta auto on komia. Siinä se on sitten tämä komistus takapäin. Erittäin hyvässä kunnossa. Ja sielläpä se on sitten Vääksyn majakkapaviljonki. Oli todella mukava käydä tuolla majakkapaviljongissa. Vuokko söi siinä pizza ja minä vetelin pehmisjäätelöjä. Me ollaan siellä paljon aikoinaan käyty, oltiin jonkun aikaa veneilijöitä. Niin oltiin tässä joskus jopa monta yötäkin Vääksyn satamassa. Ihan mukava paikka. Ei muuta kuin nyt lähdetään kävelemään takaisin tuonne matkaparkkiin. Ihan on tosi hieno suomalainen kevätnäkymä tässä. Ei ole vielä koivussa nuo lehden alkuja, eli menee varmaan jokunen päivä, niin alkaa sitten täälläkin vihertämään. No Vuokko, minkälainen päivä oli tänään, vappupäivä?
aivan, käytiin tuossa pulkilla. Aivan ihanan lämmin. Paljon oli ihmisiä ja vähän ne mokaskin mun pitsan kanssa, mutta mähän sain siitä uuden lonkeron ja sä sait kahvit, että se oli sillä kuitottu, että väliltä hulinnassa ja huiskeessa sattuu vahinkoja, mutta tässä nyt on hyvä mieli ja mennään eteenpäin. Juuri katson, että pikkasen on koivuista lähtee lehdet jo ihan turvoksissa, että viikon päästä ne varmaan vihertää. Onpa hieno puistonäkymä, todella kaunista. Tuonne päin ollaan menossa. Nyt ollaan jo koko lailla lähellä tuota sulkuporttia. Tuollahan se kauempana sitten on. Linnut piserittää ja ollaan tässä jo koko lailla lähellä tuota sulkuporttia. Tuollapa tuo häämöttää. Täällä on jouduttu sitten näitä vanhoja tammia pistämään poikki, kun ne on ilmeisesti lahonnut sitten. Tääkin on varmaan tuollain medrinainenkin halka sieltä. Sielläpä se kahvila on kalavan tolla puoleen. Ja on siellä toisellakin terassilla porukka. Paljon siellä istumassa. Ja tältä näyttää sitten kanavan seudulla täällä Vesijärven puoleisella osalla. Siinä on ihan mukavalla paikalla kerrostalo. Nyt olen tässä Pääksyn myllyn maisemissa ja siellä tollanen pieni koskikin jo, se kovasti nyt kuhisee, että siellä on kova virtaus päällä tällä hetkellä. Käyn vielä siellä lähempää kuvaamassa. Onpahan Pääksyssä osattu ajan saatossa hienosti suunnitella näitä paikkoja, missä ihmiset voi levähtää, istahtaa, nauttia piknikistä ja samalla kuunnella kosken kuohuntaa. Nyt mulle selvisikin tää kivirakennelma tässä, niin tää on aikoinaan ollut Anianpellon myllyn kivijalkaja. Tuolla siitä myllystä on joitakin osia. Ja koski pauhaa siellä edelleenkin. Tämä vesi niin menee sitten siitä meidän matkaparkin ohi. En tiedä miten muut näkee tämän. Minua ainakin tällainen näkymä ja maisema niin rauhoittaa aina mieltä kovasti. Siinäpä tuo sitten on vanha myllyratas vielä säilynyt melko hyvin. Nyt pitää sanoa, että on tää vaan tän kevään yks kohokohta, kun on päässyt tänne Pääksyn matkaparkkiin ja kävelemään täällä kylällä ja katselemaan näitä upeita jokimaisemia. Tää on kerrassaan ihan mahtava paikka. Onpa sinne sitten jo ihmisiä tullut muitakin kuin minä ihastelemaan tätä aivan huikeeta näkymää. Syksyllä kun mä sain tiedon siitä, että mulla on tää vakava sairaus, niin ei mulla tullut sitten enää muu mieleen kuin, että tuleeko tässä äkkilähtöä. Ne oli ensimmäisiä ajatuksia, mutta tässä on nyt talven aikana sit saatu hyvää hoitoa ja on toivo tullut elämään takaisin. Ja olen erittäin iloinen ja onnellinen. Mä saan nyt tässä istua ja vielä leipua katsojille näitä videoita. Tää on kuitenkin mulle ollut sellainen mieleinen harrastus ja tää on saanut tavallaan sitten unohtamaan yleensäkin monia ikäviä asioita jo silloin, kun ei ollut mitään sairauksia. Elikkä tää on ollut aina mulle sellainen tavallaan niin kuin pakomatkakin arjesta. Kun täällä liikkuu ja kulkee luonnossa yleensäkin ja kuvailee näitä paikkoja, niin siinä silloin on aina ikävätkin asiat mielestä pois. Ja samalla siinä saa sitten hyötyliikuntaa ja muuta. Ja
niin kuin tällaisissa maisemissa mä nytkin olen, niin tää on ihan huikeeta. Vuokko tulee mun perään sieltä, kun mä lähdin vähän niin kuin karkuun. No en lähtenyt karkuun, mutta poikkesin reitiltä. Sieltähän se mamma kävellä tessuttelee. Mä kävin katosta Kosken kuohuja, kuinka hienot maisemat siinä on. Ne kun mä kuulin tuolta, niin mulla oli pakko tulla tänne kuvaan. Nyt minä sain siihen sitten mannekiininkin ja Kosken taustalle, että saadaan tästä vähän muutakin kuin pelkkää vettä. Niin. Viimeisiä näkymiä vielä täältä, kunnes taas joskus palaamme. Nythän me ollaan sitten täällä Vesijärven puoleisella niin sanotulla venttalaiturilla, mistä sitten aikanaan aina avataan sulkuportti ja pääsee tuonne kanavaan tai sulkuun. Ja melko hienolla paikalla nuo ihmiset tuossa saa kyllä asua. Niin, tää kahvilahan on sitten nimeltään Kanavan Helmiä. Tässäpä tuo lukeekin. Nyt mä en enää ala arvuuttelemaan, että minkä puun kantotuoki on, kun täällä on noita lehtikuusia ja kaikennäköistä muutakin sellaista jalopuuta, niin tässäkin on ympäristössä lehtikuusia. Ja tämä seutu täällä on ja paikka nimeltään Wine ja Cafe Jokiranta. Hienolla paikalla on tämäkin ja upeasti toteutettu. Siinä väki nauttii vappusimaa ja katselee upeaa maisemaa samalla terassilta. Vesikin tässä nyt on tällä kertaa kovin kirkasta ja varmaan kirkastuu tuossa vähän lisää kevään myötä. Tuossa pienessä saarekkeessa on muuten telkän pönttö tuolla. No. Noin. 300 metrin päässä tuolla häämöttää se meidänkin kulkuri sitten. Ja tämä matkaparkki on tosiaankin niin näin lähellä tässä. Eli ei tämän kauempana Pääksyjoesta ja tapahtumista. Karavaanari. Lapsiperheelle häntä on mitä parhain paikka. Täällä on runsaasti näitä laitteita, aktiviteetteja lapsille. Ja eilen yhtä perhettä tuossa seurasin, kun lapset kävi täällä moneen otteeseen. Niin kyllä ne kävi jo 8 sitten nukkumaan. Että tähän sitä energiaa saa purkaa sitten, kun täällä pyörii noissa laitteissa. Hienosti rakennettu ja toteutettu tämä paikka. Kiveäkin käytetty jonkun verran. Saankohan mä sitä meidän, en ole tähän ollenkaan kuvalekkoa noita puita tuossa tiellä. Tällainen laite tässä on kanssa, millä sitten liuhutaan tuonne alaspäin ja sitten takaisin. Vuokko on siinä palailemassa autolle ja taas siinä on Lahden reippaan kaulahuivi Litmasen lokoinen. Mulla on juuret Viipurissa tai Karjalassa, niin pitää tätä Viipurireipasta tunnustaa märinään. Tämmönen leirihän myös saatiin pystyä täällä meille. Ja markiisikin laskettiin sitten alle, se ei olisi ollut ehkä mikään pakko, mutta haluttiin testata sitten, kun ei olla ennemmin sitä kokeiltu, niin miltä se näyttää. Ja Luokko sai sitten nuo hortensiatkin tuohon. Vessoihin pääsee kulkemaan vapaasti, mutta täällä on tällään kulkukoodilaite. Suihku on asiallinen lasisermikoppi ja tässä on sitten pukeutumistila naulakoineen ja sieltä löytyy lavuori peile, jos tarvii vaikka partaa ajella. Miesten vessassa on sitten 2 pisuaaria vastakkain ja tuolla on toinen WC-istuin ja täällä toinen. Ja molemmissa noissa vessatiloissa on myös lavuaarit. Liikuntaesteisille on sitten talon toisessa päässä oma WC-tila, siinä on käsisuihkukin ja sitten on tällainen vauvoille oleva työpöytä, hoitopöytä. Muutamia autoja lähti ja toisia tuli tilalle ja tällaiseltähän tässä nyt näyttää. Meidän auto on tuolla edelleenkin, missä on toi terassi, markiisi. Ei mitenkään hullumpaa näkymää toukokuun toisen päivän aamuksi. Tuossa on tuo
kafe- ja vainrakennus. Eli sehän onkin oikeastaan vain ja kafe, jokiranta, mutta kuitenkin upea rakennus ja upea paikka. Täälläkö jo ihmisiä nyt täällä vainkafeen terassilla, niin mä pääsin hyvin kuvaamaan tänne. Ja tällaisia näköaloja ne saa sitten ihailla tästä terassilta tuonne Vääksyn joelle. Siinäpähän nuo lukee Vääksyn kanava, taide, vintti 300 metriä ja satama 900 metriä. Eli ei täältä sen pitempää ole sinne satamaan, missä on se majakkapaviljonkin, hyvä ruokailupaikka. Toiseen suuntaan on sitten vanha Vääksyn 450 metriä ja sieltä löytyy sitten tuo Kalmarin rannan uimaranta. Elämyspuisto, jokiranta, WC:t, pienpanimo ja käsityöläispaja. Sitten tuolla Päijänne-talossa on toi matkailuinfo. Meidän paikkahan on sitten näin lähellä tota Vääksyn jokea. Se tuolla takana jo ehkä vähän näkyykin. Ja tässä on penkki ja tuolla on näköala. Terassi, missä voi sitten ihastella näitä maisemia. Onhan nää ihan huippua täällä. Täällä on penkkejä siellä täällä ja aika monessa paikkaa on jonkun yrityksen nimi, eli yritykset on lahjoittanut näitä tänne. Ja tällä siinä kymiin mä tänä aamunakin tässä sit saan herätä. Mikäs täällä on ollessa? Aivan huikeaa. No juu, huomenta vaan. Istun tässä nyt Vainia Cafe jokirannan terassilla ja ihastelen tuota upeaa Vääksynjoen näkymää tässä aamu tuimaa. Nyt on toinen päivä toukokuuta ja vappu vietettiin täällä Vääksyn matkaparkissa ja tultiin tänne jo 30. päivä huhtikuuta ja oltiin 2 päivää ja viihdyttiin todella hyvin. Mä tässä nyt teen tällaisia viime hetken kuvauksia sitten vielä, että saadaan teille vähän näkymää, minkälaista täällä oli, johon mä oon kerennyt jotain kuvaamaakin. Sitten me lähdetään tästä pikkuhiljaa hipsimään kotiin päin, puretaan leiriä, pakataan tavarat ja mennään sitten suunnittelemaan uusia reissuja. Ja tästä ne sitten pikkuhiljaa alkaa, eli pysykää mukana ja matkassa. Moi vaan! No juu, nyt sanotaan näkemiin. Vääksylle ja Vääksyn matkaparkille ja viihdyttiin tosi hyvin vappu siinä, erinomaisesti voi sanoa näin. Joo. Varmasti tullaan takaisin, tää on niin kiva paikka. Joo, alkaa ensi perjantai jo toi liikennekin täällä ja veneet kulkemaan ja onhan täällä nämä ravintolat jo auki ollut ja paljon oli eilen porukkaa, oikein hulikkaa.